Ryhdyin katsomaan Netflixistä amerikkalaista Jeesuksen elämästä kertovaa The Chosen TV-sarjaa. Siitä on tullut ilmiö ja kovin suosittu Yhdysvalloissa. Ehkä siinä olisi jotakin uutta ja inspiroivaa, ajattelin. Sarja näytti siltä, miltä lapsuuteni pyhäkoulukirjojen kuvitukset näyttivät. Jeesus esitetään sarjassa aivan tavallisena ihmisenä. 4. jaksossa Johannes Kastaja on vangittuna ja fariseus Nikodemus tulee kyselemään häneltä tapahtuneista Jeesuksen ihmetteoista. Tietääkö Johannes Kastaja niistä jotain? Johannes Kastaja on vangittuna karussa, luolamaisessa tyrmässä. Hänellä on tummanruskea parta ja näyttää juuri sellaiselta, kuin hänet on kuvattu kautta aikain taiteessa. Sarjassa hän on karismaattinen ja jonkinlaista salaista tietoa omaava, hieman uhkaavakin hahmo. Tämä sarjassa esitetty Raamatun kohta ei ollut minulle tuttu. Jostain syystä sarjan katsominen jäi minulla juuri tähän kohtaan kesken. Sitten sain tietää, että minulla olisi mahdollisuus pitää tämän päivän saarna. Tämän joulukuun 3. adventtisunnuntain evankeliumin kohta oli täsmälleen sama kuin tässä TV-sarjassa juuri näkemäni ja kesken jäänyt Uuden testamentin kohta. Tämä evankeliumin teksti kertoo uskosta ja epäilystä. Mikä on Jeesuksen rooli Messiaana? Mihin nämä Messias-odotukset on syytä kohdistaa? Tässä Matteuksen evankeliumin kohdassa profeetta Johannes Kastaja epäilee kuulemaansa. Hän lähettää omat opetuslapsensa kysymään, oletko sinä se, jonka on määrä tulla, vai pitääkö meidän odottaa toista? Jeesuksen maine on kasvamassa ja Johannes nöyrtyy, epäilee jopa omia ennustuksiaan. Jeesus paljastaa Johannekselle identiteettinsä ihmettekojensa kautta. Jeesuksen teot puhuvat puolestaan. Ne kertovat hänen valtakunnastaan ja Jumalan suunnitelmasta ihmiskunnan pelastamiseksi. Jeesus sanoo, autua se, joka ei minua torju. Tämä on kutsu. Kutsu meille kaikille. Mitä odotamme Jeesukselta? Emme tule autuaiksi vain siitä, mitä aina saamme ja koemme, vaan siitä, että luotamme Jumalaan ja hänen suunnitelmaansa. Me haemme lohtua eri paikoista, rokkikeikoilta tai täältä kirkosta. Voisiko se lohtu löytyä näistä Jeesuksen sanoista? Autua se, joka ei minua torju. Jeesus viittaa Johannekseen suurena profeettana ja sanoo, että hänessä itsessään täyttyy se, mitä profeetat ovat ennustaneet. Hän osoittaa arvostuksensa Johannes Kastajaa kohtaan. Kirjoitukset kertovat Jumalan suunnitelmasta. Meidät on kutsuttu olemaan osa hänen valtakuntaansa, jakamaan rakkautta ja toivoa maailmassa, joka elää epätoivon ja epävarmuuden varjossa. Filosofi Esa Saarinen käyttää termiä jotain on kehkeytymässä, kuvatessaan prosesseja ajattelun ja ajattelun taustalla. Tätä termiä voisi käyttää tätä evankeliumin tilannekuvaa kuvaamaan. Johannes Kastaja on tyrmässä
jonne saa kuulla Jeesuksen toiminnasta ja kiinnostuu siitä. Jotain on selvästi kehkeytymässä. Kaikki odottavat jotain, paitsi Jeesus. Hän tietää. Hänelle kaikki on selvää. Nykyajassa olemme tottuneet asioiden ja vakaana pitämiemme tilanteiden nopeisiinkin muutoksiin. Maailman tilanne elää erilaisella nopeudella kuin vuosikymmen sitten. Onneksi jotkut asiat ovat vielä niin kuin ennen. Voimme kaikki odottaa tulevaa joulua. Itse olen muutamana viime vuotena havahtunut tapaninpäivänä, että harmillisesti joulu meni nopeasti ohi ja kaikkien arkikiireiden takia jopa joulun odotus jäi kokematta. Nyt on vielä jouluun sen verran aikaa, että meillä kaikilla olisi mahdollisuus myös löytää ja kokea hetki pelkkää joulun odotustakin. Myös joulun odotusaika voi olla sitä parhainta aikaa, kun ei vielä tiedä, millainen tästä joulusta tulee. 1980-luvun lopun suurin rockbändi Guns N' Roses ilmoitti tällä viikolla ensi kesän kiertueestaan, joka ulottuu Suomeenkin. Kiertueen nimenä on Because What You Want and What You Get are two completely different things. Eli koska se, mitä haluat, ja se, mitä saat, ovat kaksi täysin eri asiaa. Jeesuksen sanoin, autua se, joka ei minua torju.